Tänään meidän aihe on suomalainen ruoka. Me haluamme leivoa vegaanilaista mustikkapiirakaa. Joo, mutta ensiksi meidän täytyy mennä kaupaan ja ostaa mansikoita ja jauhoa. Haluatko nämä mansikoita? Hyvä? Joo, ne ovat hyvät. Okei, hyvä. Nyt meillä on mustikoita ja margariinia ja jauhoja. Joo. Onko kaikki? Valmis, joo. Joo, okei, hyvä. Nyt maksetaan ja menetään. Minun lempisuomalainen ruoka on mustikkapiirakka. Minulla on ihana muistoa mustikkapiirakasta. Minä rakastan Hesburgeria myös, en tiedä miksi. Suomessa minä en mennyt moneen ravintolaan. Olen ollut Vapianossa Helsingissä ja opiskelijoiden ravintolassa, ja ne olivat kivoja. Oli aina halvempi mennä ostamaan ruokaa kaupassa kuin mennä syömään ravintolaan. Ja minusta on ihana, että ovat monta ruokaa, jotka ovat samanlainen minun kulttuurissa, niin kuin kääliliikkarjelleet ja pasha, mutta ovat toiset ruokaa, jotka ovat niin erilainen minusta, niin kuin salmiakki tai mämmi. Minä rakastan mustikkapiirakaa paljon, ja kun me olimme Turussa, minun leivoin piirakan metsän mustikoiden kanssa meidän opiskelijoiden asuntossa, ja sitten meillä on piknik metsässä, jossa me soimme piirakan uudessa. Minä myös pidän ruisleivästä ja Karjalan piirakasta. Minä tiedän, että suomalainen ruoka on herkullista. Me laitamme piirakan oniin. Joo. Ja me odotamme 30 minuuttia. Nyt on valmiin. Tuoksu herkulliselta. Toivottavasti maistuu herkulliselta. Onko hyvä? Joo. Okei, hauska. Niin. Okei. We say limaista, mutta maukasta. When he eats the bug. Oh, I don't remember what he I think it's says. the same thing. Probably, yeah. Probably something like that. In Finnish he says limaista, mutta maukasta. So slimy but tasty. This is definitely going.